Mitäs radiokanavia sieltä näkyykään? Laitetaanpas spektrianalysaattori päälle ja tuohon adapteriin ja sitten laitetaan tällainen sopiva uloantenni. No, siellä on taajuudet melkein kohdillaan, eli startti on 87 megaa, stoppi 109 megaa. No, keskotaan antennia pidemmälle, että saadaan vaihtaa signaalia sieltä. Siellähän sitä. Siinä näkyy tuo varmaan Radio Suomi, tuo 100 paikkeilla pyöriväli. Oikea taitaa olla 99,9 MHz, mutta tuo näyttää nyt hieman enemmän, mutta eipä siinä paljon heittaa. Piikki, katsotaan tuosta piikki. 57,12. Myös 53 desibeliä, no tuo saattaa olla radio, olisiko radioasema iskelmä. No, siinäpä se on nyt katsottua sitten.